Hieman lyhyesti mun taustasta. Mä oon Tampereen yliopistosta kansantaloustieteen väitöskirjatutkija ja oon tutkinut verotusta, sosiaaliturvaa ja sitä kautta työnteon kannustimia ja kannustinloukkuja. Ja keskustelen hieman siitä näkökulmasta perustuloa. Lyhyesti lähden siitä, mitä Anna Kontula käsitteli. Perustulokeskustelussa on hyvin laajasti jakautunut tämä, että miten perustulo koetaan, että onko se, että tarkoittaako se vapautta työhön vai vapautta työstä. Ja Anna Kontula keskusteli myös tästä näkökulmasta, kuinka se mahdollistaa tai vahvistaa työntekijöiden neuvotteluvoimaa. Ja mikä näin niin kuin lyhyesti talousteoreettisesta nähtynä, että mikä se johtopäätös voi olla siinä on se, että meillä on vähemmän työpaikkoja, vähemmän työntekijöitä, mutta työntekijöillä on korkeammat palkat. Ja tässä tarkoitan nimenomaan tätä niin sanottua, mitä koko ajan puhuttu, vanha käsitys ansiotyöstä, mutta minkä takia mun mielestä ansiotyö on edelleenkin oleellinen keskustelun aihe tässä perustulossa on se, että ne perustulomallit, mitä tällä hetkellä Suomessa esitellään, niin rahoitus perustuu hyvin vahvasti nimenomaan ansiotyön verotukseen. Tätä epäformaalia työtä, siitä ei saada suoraan niitä verotuloja, joilla nykyiset mallit on tasapainotettu. Joten sen formaalityö on edelleenkin hyvin oleellinen ja työnteon kannustimet sitä kautta. Itse olen tutkinut kannustinloukkuja nimenomaan osallistumispäätöksen kautta. Työn tarjontapäätös voidaan, tai yleensä jaetaan taloustieteissä kahteen, eli on osallistumispäätös ja työmääräpäätös. Osallistumispäätöksessä henkilöt tekee päätöksen siitä, että tekeekö he töitä ollenkaan. Ja näitä kannustimia voidaan mitata niin sanottujen työllistymisveroasteiden avulla. Eli se kertoo sen, että kuinka suuri osa palkasta menee sitten veroihin ja vähentyneisiin sosiaaliturvaan. Itse olen näitä laskeskellut ja keskimäärin Suomessa työttömillä työllistymisveroaste on noin 65%. Eli tarkoittaa, että kun työtön siirtyy koko päivätyöhön, niin noin 40% siitä bruttopalkasta jää käytännössä käteen. Ja jos määritellään sitä, että henkilö on työttömyysloukussa, jos tämä työllistymisveroaste on päälle 80, niin noin 15% Suomen työttömistä on työttömyysloukussa, mutta muun muassa yksinhuoltajista lähes joka kolmas on työttömyysloukussa. Sitten taas työmääräpäätös on jo töissä olevien päätös siitä, että kuinka paljon he tekevät töitä. Tekeekö puolipäivätöitä vai täyspäivätöitä, ottaako mahdollisesti ylitöitä vastaan ja lisää sitten. Ja tähän taas olennainen mittari on efektiivinen marginaaliveroaste, joka eroaa perinteisestä rajaveroasteesta siten, että siinä otetaan huomioon myös sosiaaliturvan vähentyminen palkan kasvaessa. Eli käytännössä kertoo siitä, että kuinka paljon palkan kasvusta menee veroihin ja vähentyneisiin sosiaaliturvaan. Ja tämä on noin Suomessa keskimäärin kaikilla kotitalouksilla noin 42%. Ja sitten taas hieman erilainen määritelmä, että henkilön tulolaukossa, jos kasvaneesta tulosta jää alle 30% käteen, ja tällä määritelmällä kaikista Suomen kotitalouksista noin 4% on tuloloukussa. Lyhyesti siitä, miten perustulo vaikuttaa sitten näihin työnteon kannustimiin. Tämä perustulo tekee työn tekemistä aina kannattavaa, on hyvin yleinen argumentti perustulon puolesta, se toistuu keskustelussa hyvin usein. Mutta itse näitä asioita tutkijana, niin se yleensä ei ole niin yksinkertaista työnteon kannustimien arviointi myöskään perustulon tapauksissa, varsinkaan näissä Suomessa esillä olleissa mallissa. Eli työnteon kannustimet perustulossa on helppo arvioida siinä tapauksessa, että meillä on suuri perustulo, joka korvaa kaikki sosiaaliturvamuodot. Aikaisemmin siitä on keskusteltu myös täällä, että mikä se taso voisi olla. Yksi on se niin kuin keskimääräinen pienituloisuusraja, joka olisi varmaan noin 1 000 € kuussa. Sillä ei tarvittaisi enää esimerkiksi asumistukea tai toimeentulotukea siihen päälle. Mikä tämän mallin ongelma on siinä, että jotta se voitaisiin
tasapainottaa esimerkiksi näillä mikrosimulaatiomalleilla tai rahoittaa ansiotulojen kautta pääomatulojen verotuksessa, niin sen veroasteen tulisi olla hyvin korkea. Ja se saattaa olla, että se tulisi niin korkeaksi, että se alkaa sellainen kestämättömän korkea, tarkoittaa, että se vähentäisi työntekoa mahdollisesti niin paljon, että se rahoitus ei enää onnistuisi. Toinen vaihtoehto on toki sitten, että sitten tasossa tehdään sen verran pieni, että se mahdollistaa pienemmän perustulon ja pienemmän veroasteen, mutta sitten siinä tulee ongelmaksi se, että käytännössä tämä työnteon kannustimien parantuminen johtuu siitä, että me heikennetään sosiaaliturvaa, ei siitä, että me siirretään perustuloon. Sitten lähemmäksi, mitä Suomessa tällä hetkellä on käyty keskustelua, eli sekä Vasemmistoliiton että Vihreiden malli on tällä tehty osittaisen perustulon malleja. Eli niissä säilytetään muun muassa asumistuki, toimeentulotuki ja ansiosidonnainen työttömyysturva. Ja siinä tapauksessa, kun meillä säilyy nämä lisäävät muodot, niin se ei ole enää niin yksinkertaista laskea niitä kannustinvaikutuksia. Koska tällä hetkelläkin meillä on asumistuki ja toimeentulotuki on merkittävimpiä syitä tuloloukkuihin ja työttömyysloukkuihin. Esimerkiksi asumistuen saajilla se asumistuen väheneminen aiheuttaa keskimäärin noin 36% marginaalivaikutuksen. Siihen kun yhdistetään esimerkiksi 40% tasaveroaste, mitä Soininvaara on esittänyt, niin meillä on yhtäkkiä kaikki henkilöt, jotka saa asumistukea, heidän efektiivinen marginaaliveroasteensa on pelkästään näillä noin 75 ja kaikki on tuloloukussa. Samanaikaisesti tällainen tasaveroilla rahoitettava perustulo johtaa siihen, että pienituloisten työntekijöiden marginaaliveroasteet kasvaa. Eli lisätyön tekeminen on vähemmän kannattavaa kuin nykyisin. Ja tämä aiheuttaa taas työn tarjontaan päinvastaisen vaikutuksen. Meillä osittainen perustulomalli saattaisi vähentää jonkin verran työttömyysloukkuja, saattaisi lisätä hieman tuloloukkuja, mutta työttömyysloukutkaan ei todennäköisesti täysin poistuisi. Ja siinä vaiheessa, kun meillä on vaikutuksia, jotka on sekä positiivisia että negatiivisia, niin ei voida suoraan sanoa, että mikä tämän perustulon vaikutus olisi työllisyyteen tai työtunteihin. Se voi olla positiivinen, se voi olla negatiivinen. Mutta jotta tästä voitaisiin sanoa jotain konkreettista, niin tästä pitäisi tehdä tarkempia laskelmia, mitä tähän mennessä ei ole tehty, vaan on tehty niin ei-akateemisia arvauksia siitä, että se vaikutus olisi positiivinen. Perustulolla itse näen sen positiivisemman vaikutuksen siinä, että se yksinkertaistaisi sosiaaliturvaa ja verojärjestelmää nykyisestä. Eli se tekisi siitä läpinäkyvämmän, jolloin yksilöiden olisi helpompi nähdä niiden todelliset kannustimet, kun nykyinen useiden päällekkäisten tukimuotojen järjestelmä aiheuttaa sen, että yksilöt ei tiedä kannustimiaan, eikä todennäköisesti myöskään yhteiskunta ole päättänyt konkreettisesti siitä, että mitkä se haluaa niiden kannustimien olevan, vaan ne on tullut vähän niin kuin satunnaisesti ja yllättäen kaikille. Se on ehkä se omasta näkemyksestä perustulon paras asia. Sitten lyhyesti näin verotutkijan näkökulmasta, mikä olisi se malli tai askeleet, joilla esimerkiksi mut saisi myytyä perustulon puolelle lopullisesti. Tästä ensimmäinen askel on sellainen, joka on jo tehty, eli meillä on mikrosimulaation mallin avulla tasapainotetut perustulomallit tällä hetkellä 2, eli Vihreiden ja Vasemmistoliiton. Molempiin tulee jossain mielessä niin sanotusti ulkopuolista rahaa, Vihreiden malliin ympäristöverotuksessa ja Vasemmistoliiton malliin sitten pääomatuloverotuksen korotuksesta. Mikä olisi seuraava askel omasta mielestäni on nimenomaan nämä työnteon kannustimien laskeminen. Sen pystyy tekemään näillä samoilla mikrosimulaatiomalleilla, jonka jälkeen me tiedettäisiin, mikä näiden mallien kokonaisvaikutus olisi työnteon kannustimiin. Parantaisi kannustimet vai heikkinesikö ne joiltain yksilöitä? Ja mikä on tämä kokonaisvaikutus keskimääräiselle kansalaiselle? Seuraavaksi voidaan jatkaa taloustieteellisestä näkökulmasta ja tehdä näiden kannustinlaskelmien avulla sitten ottaen huomioon empiiriset arviot siitä, kuinka joustavaa on työn tarjonta,
voidaan tehdä arvio siitä, että mikä näiden mallien vaikutus olisi työllisyyteen ja työtunteihin. Ja näitä arvioita on maailmalla tehtykin. Ugo Colombino ja Rolf Aberg on laskenut Italiasta näitä. Saksassa on tehty muutamia laskelmia yhdessä, jossa otettiin myös huomioon niin sanotut dynaamiset vaikutukset, eli tällaiset makrotaloudelliset vaikutukset, joita perustulossa voisi olla. Ja tämä on sellainen askel, mikä mun mielestä jossain vaiheessa olisi syytä ottaa myös Suomessa, että saataisiin niin kuin konkreettisempia mallia ja arvioida niiden vaikutuksista. Sen jälkeen, kun me saadaan arvio siitä, että miten ihmiset muuttaa niiden työllisyyttä ja työtunteja, saadaan laskettua uudestaan tämän mallin vaikutukset kustannuksiin valtion tasolla ja yksilöiden tasolla ja vaikutukset tulonjakoon. Ja sen jälkeen ollaan mun mielestä siinä vaiheessa, että me voidaan siirtyä seuraavaan vaiheeseen, konkreettiseen toteutusvaiheeseen, joka on sitten niin kuin, voidaan kokeilla perustuloa lyhytaikaisesti tai siirtyä sitten suoraan lakiesitykseen, mutta mun mielestä on sellainen sen verran iso muutos, että pitää mennä askel kerrallaan ja siitä sen takia kaikki perustulossa käytävä keskustelu on pelkästään positiivista. Kiitos.